Moi, hyvä kun tulit. Meillä on tänään tosi kiireinen päivä. Sun pitäisi ensin siivota tää kahvinkeitin ja sen jälkeen laittaa kahvitermariin ja viedä se kahvilaan. Ok? Okei, kiitos. Okei. Hyvää päivää. Mä olin teidän kahvilassa 2 tuntia sitten ja nyt mulla on ihan hirveä vatsakipu, kouristelee ja ripuli. Ja mä en juonut kahvia teidän kahvilassa.